No niin, oppilaat. Voitte ottaa kirjanne pois ja mennä välitunnille sitten. Missä mä istun? Moi. Sinä saat valita itse istumapaikan. Vanha kaverisi Laura muuten käy samaa luokkaa kanssasi. Hän istuu tuolla Siljan vieressä. Laura! Moikka, Besu. Tuu istuu. Joo. Eiks mun kuuluis istua Lauran vieressä? No hei please, voiko oikeesti Bella istua mun vieressä? Se olisi oikeesti niin kivaa, kun se nyt tuli tänne samaan kouluun. No ei mua kiinnosta. Mehän ollaan aina istuttu vierekkäin. Siljaa. Mitä? Oikeesti, voiko sä nyt voi mennä, please? Mä sit tos joskus kahdessaan. Mutta mä nyt ainakaan tänään tai ylihuomenna tai koko viikon oikeastaan voi. Please. Koko viikkoon? Ei nyt oikeesti. Mä haluan istua Lauran vieressä ja mä saan päättää. Joten sä pääset Bellan siihen nyt heti. No mennään sitten, jos on niin kauheaa. Mitä tässäkin voit istua vain sen takia, että joku typerä Bella tuli etuajaa. Nyt olisi tänne elämään mun elämä. Just. Epistä. Tyhmä lattia. Silja, käyttäydypäs nyt vähän paremmin. Bella on täällä uusi, joten kokeile ymmärtää häntä. Katsotaan sitten, kun katsomme uudet istumajärjestyksen, niin katsotaan sitten, kenen vieressä sinä saat istua. Mutta ehkä mennä Bellan ja Laurankin viereen. Mutta opettaja, mä oon aina istunut tossa. Ei oo reilu, että minulta ei kysytä mitään. Onko sitten reilu, että Bella joutuu olemaan ensimmäisenä koulupäivänä yksin? No sillähän on Laura. Ahoi. Moikka, Besu. Tuu istuu. Joo. Eikö sä oo enää mun BFF? No sori. Mut mä oikeesti nyt haluan olla Bellan kanssa rauhassa. Joten viittisikö sä nyt mennä? Ihan oikeesti. Mä oon sit joskus taas kahdestaan. Mä tein nyt tänään. Tän tällä viikolla. Tällä viikolla? Ihan oikeesti, tää ei oo mitään kivaa. No voi! Ei voi nyt mitään. Mitäs oot tollanen nirppanokka? Häh? Mäkö on nirppanokka? No säpässä. Mitäs tuijat? Sä oot siis valehdellut mulle koko ajan. Miten niin valehdellut? Sä oot aina sanonut, että mä oon sun BFF. Ja yhtäkkiä sä vaan sanot, ettei mulla mitään väliä. En mä niin sanonut. No kyllä sä siihen viittasit. Ei sit. Mä voin etsiä uusia kavereita. Mä en tarvis sua. Ymmärrätkö? Mä en tarvis sua. En tätä typerää korua muistuttavasta sua ja tota tyhmää frettiä. Mä pärjään kyllä yksinkin. Ilman teitä kahta. Tai ainakaan sua. Hei, varo vähän mitä teet mun bestikselle. Jos niin, varo vähän askelias. Maissa siitä. Au, oot sä vitsin sokee? En.
Tuu Laura, mennään välkälle. Mä en halua enää olla tonkaan. Joo, hyvästi. Mitä mä teen? Mitä te oikein tuijotatte mua? Vai niin musta ajatellaan? Ehkä mun pitäis vaan rauhoittua. Ei tää mun villittäminen helpota ketään, mut se on vaan niin vaikea uskoa, että Laura on ollut mun bestis 6 vuotta. Ja nyt se käänsi selkänsä. Miksi aina mulle käy näin? Mitä vikaa mus on? Onko niinku typerys tai jotain? Tai sit vaan tyttö, joka tunkee päänsä joka asiaan. Voi ei, mun pitää siivota tää kaikki mun itku. Onks mä ihan tyhmää? Koko nyt itse siitä. Ai tää on maailmanloppu. Sä voit hankkia uusia kavereita. Ehkä mun pitäis rauhoittua. Voi ei. Silja Tassula. Mitä tämä sotku oikein meinaa? Oletko yrittänyt pestä lattia tai jotain vastaavaa kenties? Vastaa minulle. Nyt heti paikalla. Täällä punaisella minuutilla. Anteeksi. Joo vai? On kaikki huonosti. Lupaan kyllä siivota jälkeen. Lupaan sen. Parempi olisi. Tai muuten tunti koulun jälkeen. Ai niin. Jos sinä haet itse paperisi. Hyvästi. No niin, Silja, rauhoitu. Ei tässä hätää. Kaikki on ihan hyvin. Sinä et ole tehnyt mitään väärää. Tää on ihan märkä. Tässä pitää kuluttaa sitten puolet ruokatunnistakin. No nyt se on puhdas. Nyt voin mennä ruokailuun. Voin olla yksin tai hankkia uusia kavereita. Olkoot kuka fretti tahansa se Bella. Ei voisi vähempää kiinnostaa. Mistä totta puhutaan? Ei Laurakaan minua yhtään kiinnosta. No. Maissihutelet on tää mun lempiherkkua. Joo, tää maistuu tosi hyvälle. Hei, kato. Silja tulee. Voi vitsit. Just nyt. Aina vapaa pöytä on tässä. No ruoka sentään ainakin on hyvää. Tulisikohan Francesco samaan pöytään?
En tiedä, mutta tämän kompastelu alkaa kyllä ainakin kyllästyttää. Nyt syön kyllä tarpeeksi. Ei, siinä on vielä ruokaa. Vaan ei ole enää. Nyt voin viedä lautasen tuonne, mihin ne palautetaan. Hyi. Mehän ei likaisia astioita viedä meidän käpälissä. Eihän. Noitot. Tuu. Kierretään se niin, ettei nähdä Siljaa. Hyi, kuka tämän tuohonkin jätti? Hyi. Maissihiutalepuoho, jossa on vähän maissihiutaleita. Varmaan se uusi Fretti Bella ja Laura. Sääliksi käy se kyllä Silja, hän oli niin surullinen. Menen lohduttamaan häntä. Tuutko sä, Kalle? Joo. Tässä mä oon. Mä oon valmis. Ok, tuu mennään nettiin, Silja. Se kaivaa nyt vähän piristystä. Mut se näytti ihan iloiselta, kun se vei aistioita. No joo, mut kyllä se silti voi lohuttaa. Voiko? Totta kai! Se on varmasti sisimmässä surullinen. Se on toinen niin romanttinen. No kiitos. Ala tulla. No joo, oota. Ruoka sulaa aina vähän hitaasti, joten... ei tässä tuu mitään. No oota nyt edes vähän, Frances. Hetkonen. Käsäkkyrä tää. Ala tulla! Joo. Hahoi. Elämän kavereita. No, paitsi Francescoa. On kyllä aika outoa. Ei ketään kenen kanssa jutella. Oikeastaan mä oon aika yksinäinen. Mutta sitähän se tarkoittaakin, kun ei ole kaveri, että on yksinäinen. Olenko minä ihan tyhmä? Kai minä olen, kai minä en ole. Tai sitten olen molempia. Että olenko vai enkö. Hei, tuolla tulee Frances ja Kalle. Mun parhaat kaverit nykyään. Frances, Kalle, mä oon täällä.